muistin. Silti mun natsuni sataasta kulkee. Kun joku jää alle, niin sen kyllä tuntee. Etulasi meni rikki kauheesta liite, eikä penkit ollut vereissä. Niinko tyttejä koululaista kohdalle on useammin osunut. Ajanut päälle ja taskut solunut. Kävin Ahvenanmaalla, mä sanon mutta pittaan ilmeellä parhaalla. Sinne tuli myski härkä, se Arka sanoi mulle ettei märkä heru tänään. Köyti sen katolle kiinni ja hakkasin pesäpallon lainalla niitin. Loppu se valitus ja lapsen tekko, kun hommat oli ohi, eikö muurahais kekko. Mä tein jotain väärin, se oli äitini vika. Mä tapoin mun kissa, se oli äitini vika. Äitini vika oli äitini vika. Mun äiti on koulu, se on äitini vika. Mä tein jotain väärin, se oli... Tiedä oikeesti anna mun kuunnella tollaista musaa, kun se ei oo kotona. Hei, ota nyt vittu tää äänemonen pois ja vittu nyt se oikeesti puhuu tavallisesti. En mä osaa käy. Mä yritin ladata äänemunninta tuolta Googlesta, mut ne ei toiminut, niin mä joudun puhua omalla äänellä. Hei Juuso! Siitä ei kuulu mitään. Tiedätkö muuten ton hyvän laulajan? Mä en nyt muista sen nimen. Se on aika hyvä. Tää on hyvä. Se on jotain. Kun synnyin, mulle annettiin... Tää on hyvä. Mä sit soitan kun mä lanitan tän. Pidä nyt akka turpas kiinni. Noniin. Mitä vaan? Pentu vinkkuu, kissalla on kiima, naisella on maanlaajuinen särky, joka riivaa. Anna kitaran laulaa vaan. Tiedätkö muuten sellaisen peli kuin Terraria? Mä tiedän. Onks sul se? Fakka. Draco motherfucker, olin kotona yksin. Silmäni sokaisin. Mikä se on? Se on vessanpönttä nimukulli! Paskuudessa moi! Joo, näytti vähän. Mikä se on? Se on vessanpönttä nimukulli! Paskoista moista pasko! Haluatko sinä antaa minulle kikkel? Se antaa yhden setelin! Tiedätkö miten mä saan poistettua tuon sivuhistoriasta, kun siinä oli kirosana? Hyvää herraa, koska voitakaan sen tietokaistain hänen isänsä. Kärmuasta siksi karpittu, kiitos. Ei, just tyyppinä. Niin, tiedätkö? Joo, ei kun en tiedä, siis mähän en tiedä ollenkaan. Kun mä siinä oli yksi panna mitä mä sais. Päähän. Se R-llä alkava. En mä tiedä mitä se raiskaus tarkoittaa oikein, mutta... Raiskaus?
Niin. Pitää kysyä äidiltä tänään, kun me mennään syömään kotiin. Hei, katoppa tätä. Mikä? Toivottavasti. Okei. Tossa on hyvä. Hei, mikä toi nainen on tossa sun linkis? Ei painapa niistä kai sieltä jutusta ja katoppa se video ihan loppuun. Ai kumpi? Tässä on 2 videoa. No joo, paina jommos kummasta. Niin, mä katon tota. Laita näytön jakaja päälle. Ei tänä oo maanantai. Näyttäkö Tossa tutulta? Et siinä sanotaan, että on maanantai, mut kun ei oikeesti oo. Mun äiti kertoi tänään, että tänään on perjantai. Mitäs niitä tapahtuu? Missä? No se videossa. Ai toi sun linkki. Niin. Ai siinä oli joku nainen. No painoitko siitä? Joo. No mitäs sieltä tulee? Sieltä tuli se yksi juttu. Nyt voi Lauri. Kato, että se on mun video jo. Mä linkkasin. Joo, siinä sanottiin, että on maanantai, mutta ei oikeesti. Tänään on perjantai. Mikä tuossa videossa? Se soi. Joo. Millainen puhelin sulla on? Tämmönen. Onks toi? Se Nokia 8888. laita äänet täysillä. Ai en mä tiedä mistä. Toi missä on toi äänimerkki. Niin, Paina siitä. joo. Sitten laitat sieltä, painat siitä jutusta ja sitten laitat se ihan ylös. Joo, sun ääni kuuluu aika kovalla nyt kyllä. No niin, nyt painat tuosta Nokia-jutusta. En mä... Toi tietokone sanoo, että siinä sivulla saattaa olla viruksia, niin... Ei siinä ole oikeasti viruksia. Kuuset otettiin aina viruksia. Ootko sä käynyt siinä? Oo. No mä koitan. No toi vaan... No kun mä painoin, niin sanoi, että sivua ei löydy. Sano... Nyt jätkä kuset. Ei sano... Sä tos lukee... Hups! Google Chrome ei löytänyt osoitetta gifula.ol. En mä saa tosta selvää. Ei löydä jo. Mä voin näyttää. Tuo on mun äiti opettanut tän mulle. Ai mitä opettaa? Näyttää toiselle vessa. Ko? Tää ei tahdo toimia. No, eihän sille sitten mitään. Tässä sanotaan, että tarvitset premium käyttäjän. Mikä?
premium-käyttäjän tarvitset, et voi jakaa näyttöä, niin minulla ei sellaista ole. Ei yleensä. Mulla. Onks sun sellaista paikkaa kuin Facebook? Ai mikä? Sulla on. Ei. Koska mä oisin voinut lisätä sut kaveriksi. Okei. Ai niinku Facebook? Joo. Joo, onhan mulla sellainen. Mun nimi on Venas, mä katon sen. Pekka Aleksi muista sun Tommola. nimeä. Mun nimi on Aleksi Tommola. Aleksi. Jaa, Tommola. Sulla on aika kivat lasit. On. Eikö se olekin kauniin? Jaha. Mullakin on itse asiassa sellaiset pyöreät niinku siinä Harry Potter-elokuvassa. Ite valitsin. Joo. Paljon maksaa? Euron, 2. Ei, mä ite ostin lelukaupasta. Ok. Onko hyvät? No, ei ne niinku siinä, että se on mennyt rikki ainakaan, että sen puoleen joo. Eli ne on helvettiin kestävät. Mm. Mikä mietin koulupäiväinen sukunimi? Mikä mietin koulupäiväinen sukunimi? Kenenkä? Emeli. Aine. Laine. Se oikeesti Laine. Mitä sä teet sun kanssa? Mitä yhtä juttua? Ei voi. Ei se nyt näytä. Sitä missä on se munapyöri, se leikki rastia ja sitten se Tuhoskaan. mikäli. Joo, tästä tulee sellainen yksi video, että kannattaa sitten todellakin katsoa. Se on Jaha. ihan paras. Kattokaa toi on hyvä. Google Hammer vai? Niin. Joo. Se on oikeasti hyvä. Laita ihan tää. Ei, mä oon nähnyt ton ennen mun vanhempien huoneessa. No, panna kuitenkin sen. Niin, mä katon aina kun mä menen vanhempien yöllä huoneeseen, niin väliin kun mä menen hiljaa, niin sit ei huomaa. Ok. Tuo on aika suosittu video, kun kaikki linkkaa mulle aina sitä. Hei, näytäpä niitä sun videoita. Tai laita YouTube se linkki, mikä sun videoiden nimi on. Oota, mä otan tuon kanava. Otat kanavan. Niin, otan tuon linkki. Mä painan. No näin. Tiedätkö tällaisen sanan kuin tällä? En oo kuullut kyllä. Oot sä homo? En mä voi vastata, kun en mä tiedä mikä se on. No se on sellainen niinku 2 peliänne, jotka pelaa pelejä. Kyllä, no en mä Jonne oikein oo, mutta siis kyllä mä oon Jonne nimeltä ja mä pelaan No okei, pelejä. sä oot homo. Eli Kato, kun mä oon homo sapiens, eli mä oon niinku aina.
lehmille, mutta kun sä oot homo, niin se on sellainen vittu runkkuhintti, joka vittu menee panekakiin tosi miehiä. Oo, no nyt tuli liikaa uusia sanoja kerralla. Joo. Niin voi vittu. Sä näet koskin. Onko kiviksi vielä laskeutunut? Niin. Hei, Helari. Eli terve. Niin. Aika original nimi. Saatana, Helari kuvattiin tää. Aika nolo. Aika nolo tuli. Jep, nyt tää loppuu tällä kertaa ja... Tämmöstä tulee. Ei vittu.